Moikka! Mä oon Partasen Mirva ja tänään on sitten tammikuun 28. päivä ja perjantai. Ja nyt olisi sitten se niin sanottu ensimmäinen etappi suoritettu. Elikkä mä aloitin oikeasti tämän painonhallinnan niillä vanhoilla kapseleilla 7. päivä joulukuuta 2010 ja tosiasiassa silloin mun lähtöpaino oli semmonen noin 79 kiloa, mikä on aivan liikaa mulle. Ja niin kuin mä puhuin jo aikaisemmin niistä lainapeitteistä. Tosiaan nämä uudet kapselit mä sain silloin, oliko se nyt 17. vai 18. päivä, ja silloin pääsin tykittämään oikein kunnolla. Ja tämänhetkinen, mikä se mun paino nyt sitten on, niin se on siinä 72,5 kiloa. Eli noin 7 kiloa on lähtenyt tällä hetkellä painoa. Vyötärö on pienentynyt noin 9 senttiä. Ja housuja on pystynyt ottamaan käyttöön niitä, mitä aikaisemminkin on joskus aikanaan käyttänyt. Tosi oikeasti mahtavaa. Päivääkään en ole nähnyt nälkää. Ja tää on oikeasti ollut tosi yksinkertaista ja helppoa. En olisi uskonut itse, että tähän pystyn, mutta nyt kyllä oikeasti mä suosittelen kaikille, että tästä voi päästä pois. Ja onhan tää mun vartalo jo huomattavasti erinäköinen.